Kansanedustaja Jani Mäkelä, mikä on roolisi perussuomalaisten eduskuntaryhmässä ja mistä on kysymys EU:n elvytyspaketissa? Olen perussuomalaisten eduskuntaryhmän varapuheenjohtaja ja suuren valiokunnan varapuheenjohtaja. Ja suuri valiokunta on nyt viime viikot käsitellyt tätä EU:n elvytyspaketiksi kutsuttua 750 miljardin, eli Suomen valtion 13 vuoden budjetin pakettia, jonka pitäisi olla koronatukipaketti, mutta joka oikeasti on enemmänkin jäsenmaiden, huonosti taloutensa hoitaneiden jäsenmaiden talouden paikkaamista. Miksi järjestely ei ole EU-oikeuden mukainen välttämättä kaikilta osin? Oikeastaan se ei ole miltään osin EU-oikeuden mukainen, koska EU:n perussopimukset kieltävät velkojen yhteisvastuun ja muiden maiden talouden paikkaamisen EU:n kautta. Eli tässä ollaan luomassa tällaista uutta liittovaltiotyyppistä mekanismia kriisin varjolla sitä häpeilemättä hyväksi käyttäen. Mitä merkitsee, että Suomen vastuun ylärajaa ja vastuun toteuttamisen riskiä on mahdotonta arvioida suomalaisen veronmaksajan kannalta? No käytännössä sitä, että jos joku jäsenmaa jättäisi velvoitteensa hoitamatta tämän paketin myötä, ne lankeaisi maksettavaksi muun muassa suomalaisille, eli suomalaisten veronmaksajien rahoja menisi miljarditolkulla sinne. Miksi on olennaista, että vastuut eivät kasvaisi tavalla, joka voisi vaarantaa Suomen valtiollisen budjettisuvereniteetin tai Suomen valtion perustuslaillisten velvoitteiden toteuttamisen? No siinä puhutaan ihan perusasioista, mitä valtion täytyy tuottaa. Terveyttä, turvallisuutta, opetusta, ne on ne velvoitteet, jotka vois vaarantua, jos Suomen valtio ei olisi budjettisuvereeni, eli ei voisi päättää itse omasta rahan käytöstään. Käytännössä näin voisi tapahtua, jos Suomen vastuut eurotakauksista muodostuisivat liian suuriksi ja meillä ei enää olisi rahaa. Tätä perussuomalaiset ei missään tapauksessa voi hyväksyä. Miksi valtioneuvoston ei tule sitoutua edistämään tai hyväksymään EU:n nyt ehdotettua lainanottoa ja Suomen siihen kytkeytyvää vastuuta avustusmuotoisista tukivälineistä? No perussuomalaisten mielestä tämä koko paketti pitäisi sellaisenaan hylätä kaikki ne välineineen, koska Suomi ei tässä tule missään olosuhteessa hyötymään, vaan ainoastaan olemme maksumiehenä. Kysymys on siitä, maksammeko enemmän vai vielä enemmän. Se, että tämä lahjamuotoinen väline on perustuslakivaliokunta on myös ottanut kannan, että sitä ei tule hyväksyä, on toinen asia ja valtioneuvosto on siihen sidottu myös. Mitä käytännön merkitystä on sillä, että ehdotuksen mahdollinen lopullinen hyväksyminen saattaa vaatia perustuslain 2/3 määräenemmistön eduskunnassa? No se tulee silloin eduskunnan ison saliin äänestettäväksi ja se ei riitä, että hallitus tukee sitä, vaan myöskin kokoomuksen täytyisi lähteä tukemaan sitä, että se voisi mennä läpi. Perussuomalaiset vastustaa ja kokoomukselta kysytään, että kannatatteko Euroopan liittovaltiota vai Suomen itsenäisyyttä. Miksi päätösten laaja kansalaishyväksyntä on olennaista? Puhutaan vuosikymmenten sitoumuksista. Ne ei ole tänä vuonna maksettu tuommoiset velat. Se on 10 vuosien työ ennen kuin ne on hoidettu. Ei näitä voi päästä läpi tällaisenään ilman sitä, että kansalaiset laajasti keskustelee, mistä on kysymys ja ymmärtää myös sen, miksi perussuomalaiset näitä vastustavat. Eli kansalaiskeskustelu on tarpeen, että ihmiset ymmärtää, mistä puhutaan ja mihin sitoudutaan.